pääsääntöisesti Thaimaassa, niin totta kai varmasti riippuu salista, mutta että ottelijat saa yleensä sen 50%, joskus enemmän ottelupalkkiosta, loput salille, managereille, ketä siinä on mukana kuviossa. Ja siitä rahasta, minkä ne ottelijat saa, niin yleensä vielä puolet lähettävät omille vanhemmilleen. Ja tämä on aika yleinen toimintamalli Thaimaassa. Ja sitten se raha, mitä heille jää, niin se on sitten sitä heidän omaa rahaa. Ja mitä paremmin he menestyvät, niin sitten he saavat enemmän rahaa. Totta kai salille, mutta myös perheelle ja sitten itselleen. Et siellä ne tavoitteet liittyy semmoisiin asioihin, millä on merkitystä oikeasti heidän elämässään. Se, että kuka on mikä titteli mestari, niin ei silloin oikeasti mitään väliä, vaan enemmän, että mikä se palkkapussi on. Miten mä voin auttaa mun perhettä. Ja totta kai sit siinä itteeni sivussa. Ja kun mä ottelen hyvin, niin mua kohdellaan salilla hyvin, mä saan hyvää treeniä. Mä saan paremmat nukkumisia, että mun enää tarvitse, mä voin saada oma huoneen tai jopa oma talo sit, jos on tarpeeksi menestynyt. Ei tarvi enää nukkua salilla välttämättä. Siellä nukutaan monta ottelijan alkuun, niin samassa pienessä huoneessa vieri vieressä. Ne on ihan normaalia, että on niin kuin saliperhe. Täällä Suomessa, kun mietitään näitä meidän motivaattoreita, niin voidaan aika varmasti sanoa, että ei kellään ole samanlaisia motivaattoreita kuin siellä. Täällä ensinnäkään rahan takia ei otella, koska ammattilaismatsit on hyvin vähässä tarjolla ja palkkiot on elintasoon nähden niin suht pieniä. Vaikka palkkiot on täällä monesti parempia kuin mitä siellä Thaimaassa saa nuoret ottelijat, niin ei täällä muutamalla sadalla eurolla juurikaan juhlita. No mitä sitten niitä motivaattoreita voi olla muita? Tavoitteet, kunnianhimo, haluu saada nimeä, haluu voittaa, rakastaa lajia. No se on ehkä vähän jo parempi syy, miksi sä ottelet, koska tää laji on mun juttu, mä tykkään ottelusta. Mä tykkään haastaa itteen. Näitä syitä voi olla monia, mutta siellä pitää olla muitakin syitä kuin vaan sellainen, että kunnianhimo. Se, että haluaa olla jossain vaan tosi hyvä. Se on hyvä syy, mutta se ei yksin riitä. Eikä niitä kaikkia syitä aina tarvitse tietää. Nämä on sellaisia asioita, mitä on välillä hyvä miettiä. No sitten totta kai on muita henkilökohtaisia syitä, mitkä voi liittyä omaan menneisyyteen tai johonkin, mitä on tapahtunut jollekin kaverille tai näin. Ja ne on monesti myös tärkeitä syitä. Mitkä ikinä ne teidän syyt onkin, niin rakentakaa niillä itsellenne pitkä ura. Mä haluaisin, että siellä kotisaleilla aktiivikilpailijat tai ketä ikinä miettii sellaisia asioita, haluan tulla kilpailijaksi, niin miettikää näistä jutuista ja myös sitten ne valmentajat siellä. Miettikää näitä juttuja omien valmennettavienne osalta. Ja mitä te voitte tehdä? Keskustelkaa. Miten te voisitte rakentaa siitä urasta pidemmän? Tässä sellaisia tärkeitä palasia on siihen sen hetkiseen elämäntilanteeseen ja totta kai myös kilpailutasoon, niin nähden, että se olisi suhteutettu se vaatimustaso treenimäärien ja treenin rankkuuden ja myös sit, kuinka usein kilpaillaan, kuinka paljon vedetään painoa. Sellaisten asioiden osalta, mitkä vaikuttaa siihen muuhun elämään. Silloin kun siellä salilla ruvetaan asumaan, ettei paljon muualla ollakaan, niin se on pois aina jostain muusta. Ja silloin aina vaikutuksia pitkässä juoksussa. Onko kaveri siihen valmis? Jos mä oon treenannut
sanotaan 3-4 kertaa viikossa ja pärjännyt salikisoissa ihan hyvin. Niin onko järkeä, että mä rupeekin nyt tuplaamaan mun treenimäärät? Mulla on yhtäkkiä 8 treeniä viikossa. Onko se järkeä ruveta vetämään joka treenistä kovempia ja käydä ottelemassa matseja yhtäkkiä paljon tiuhempaa tahtiin? Joo, voi olla. Se on täysin kiinni taas sitä kilpailijasta itsestään, mikä sen henkilökohtaiset henkiset ominaisuudet ja tahtotila on. Niistä olisi hyvä olla selvyys ja niitä asioita kannattaa aika ajoin aina tsekata. Tällä me pystytään rakentamaan pitkiä kilpauria ja me saadaan lajin taso Suomessa ylöspäin. Ja mä uskon, että myös näistä ottelijoista, jotka rakentaa sitä pitkää uraa, niin niistä tulee nimiä, jotka muistetaan Suomen tainyrkkeilyskenessä ja myös isommassa mittakaavassa, Pohjoismaissa ja miksei muualla. Pitkä ajatuksen juoksu summataan vielä lyhyesti. En halua nähdä enää lyhyitä kilpauria. Toisin sanoen, että jos sä oot tosissas lajin suhteen, jos sulla on jo se 10 matsia alla, niin silloin näiden asioiden miettiminen voi olla ajankohtaista. Haluanko mä rakentaa tästä isompaa juttua? Miten pitkälle mä oon valmis rakentaa tästä lajista osa mun elämää. Ja sitten toisaalta myös se, että ei mennä liian hitaasti. Valmentaja, tää on ehkä enemmän teille. Jos te huomaatte, että teillä on kaveri, joka on oikeesti, sillä on halua ja sillä on palo päästä kilpailemaan ja kehittyä. Ja se haluaa treenata. Antakaa sille mahdollisuuksia, haastakaa sitä. Älkää jättäkö sitä jumiin. Sitten seuraa turhautumista ja se motivaation energia menee hukkaan. Pahimmassa tapauksessa menetetään se tulevaisuuden mestari sen takia, että sille ei annettu mahdollisuutta kasvaa ja se ei osannut vaan itse etsiä sitä. Näihin ajatuksiin Antero Hynynen, Muay Tribe.